Se on Jytskynen täällä taas. Ja nyt lukitsen kissan sairaalaan. Heippa kissa! Oikeastaan, kuten näette hatustani ja sitten, että mä oon Billy, ei näe mitään, niin me ollaan rakennustyömaalla. Mä varmaan... Kissa, et tule! Mitä nappi? Nice. Tää on nyt labra. Ja sitten on vielä se, mitä mä aion käyttää. Tule pois! Kissa pois sieltä. Mä en voi vaihtaa tätä bunkkeriin. Kissa! Tule pois! Jää noin. Bunkkeri. Miksi ei muutu? Hei, kissa voi tehdä vihdoin feissiä. Okei. Hei, katsokaa, kissa voi tehdä feissiä. En enää. Mä laitan facecami päälle. En! Voi. Mulla ei oo... Ärsyttävä pikkuveli on ollut hetken aikaa poissa. Kuka ei tiedä mitä tapahtui. Mut kaikki tietää ketä pitää Okei, kissa. Me taidetaan vihdoin aloittaa. Ota hetki, mä etin itse pauselle hetkeksi. Tämä päälle. Ei oikeesti. Ei vielä. Mä otan nopea ajoneuvon. Mä otan kaivurin. Ja nytten Creator Cam päälle. Ja mahtavaa! Minä olen nytten täällä ajamassa kaivurilla niin kuin Mitä? Se on minun ajoneuvoni. Ei, tää on mun ihan vaan. Ihan normaalia, tiedätkö? Miten tää toimii oikeastaan? Se toimii! Miten tää voi kaivaa? Miten tää voi kaivaa? Miten tää voi kaivaa? Miten tää kaivaa? Mä oon jumissa. Noin! Nyt me kaivetaan siis talo. Odottaa hetki. Anna pausata video. Okei. Jatketaanpa. Mä oon nyt hiukan kaivannut, mutta en kauheasti. Joo, mulle tuli täällä yksi kaveri. Mä kidnappasin Jytskysen kanavan päivittämä pikkuveljen. Joo, kissa. Miksi et ole vielä ehtinyt mainostaa eläinpoikia? Tässä on kala. Kala, kuinka monta teitä tänne tarvitaan nykyään? Niin, täällä on jo hiukan liikaa mun mieleen. Ärsyttävä pikkuveli eka piti kidnappaa ja sitten vielä häiritä Ja sitten jatketaan kaivuuta. Vaikuttaa siltä, että mä teen hiukan ylitöitä kuten normaalia. Tästä muuten ehkä tulee 0,5 tunnin video, ellei mä opettele editoimaan.
Varmaan editointa. Okei, nyt mä mietin mitä tehdä. Creator Cam pois. Hetkeksi. Joksunen, kato tänne. Kato tänne ylös. Kato tänne ylös. Sä rakennat, nais. Kato tänne ylös. Sä hyppäsit. Miten sä oot hengissä? Mä luulin, että mulla oli oikeus yksityisyyteen. Älä tee itsaria, kissa. Muuten mä rakennan sun talon. No ihan sama, pitää alkaa tekemään näitä seiniä. Noin. Missä mun nyt se ajoneuvo on? Ai. Katsotaanpa, mitä mä valitsen. Pieni mökki olisi itse asiassa aika kiva. Kissa is broken. Mulla hiukan lagaa, ottakaa hetki. Ja mä jatketaan nytten sen lagikohtauksen jäljiltä. Lukitsitko sä muove? Hetki. Mä yritän päästä kotiin. Mä yritän päästä omaan kotiin. On video päällä. Nice. Hetkinen. Mitä? Hei. 14. Mitä nyt pihinä? Ai mun koti palaa, nice. No just mä kannattiin jotkut. Hei. Miten siis mä oon nyt sun Muista, että mä oon sun työntekijä. Miten sä laitat asioita? You know what? I can take props. Yes. No, nyt ne kissa! Pahka kissa! Pahka kissa! Mitä sä teet, kissa? Okei. Miten menee? Lähde ulos, kissa. Kissa puhuu kissalle näköjään aika outoa, eikö? Mitä varten tuo nappi tuossa? Lasketaanko sillä asia? Mä tipuin. Okei. Mä laittiin ove sulle. Mistä löytyisi ovi pienelle lapselle? Testataan tätä. Ei missään tapauksessa. Okei. Mä yritän varmaan editoida tämän videon. En tiedä miksi mä puhun siitä. No. Siellä varmaan teidän mielestä on mitään väliä löyty. Mä teen nyt hiukan ovia. Okei, mä oon laittanut nyt yhden oven. Kyllä, mä oon ollut tosi järkevä. Hei, sun talossa on nyt ovi. Jatkunen videopauselle. Päästä muuten osturiin tämä homma on shotgunin. Okei, miten nämä asetetaan alas? Hei. Täällä on ekspertit tekemässä töitä. Älkää tehkää kotona.
Älkääkö kotona laisinkaan noin, että hyppäätte alas? Joo, mä en Nosturi! Katos. Ikkunasta voisi päästä läpi aidon maailman logiikkojen mukaan. Tämä ei ole aidossa maailmassa, tiedätkö? Okei. Tää talo näyttää aika rumalta just nyt. Okei, mä oon laittanut nyt se yhden oven. Musta tuntuu, että se katos kyllä. Okei. Mitä minä tekisin? Onko sulla kassakaappi? No. Hei, sinä siellä. Mitä lähdetään tehdä mulle taloa? Mä yritän just nyt miettiä, mistä mä löydän yhden asian. Annaiko se mulle just palkkaa? Mitä? Mä luulin, että se on laitonta antaa työnantajalle palkkaa. Hei, tämä sun auto täällä. Mulla ei ole autoa. Mulla ei ole autoa. Ai tämä? Sinä saat siitä, että se on pahikkeijattu väärin myös tämä. Minä olen poliisisalaisesti. Joo, mä varmaan hävitän tuon niin, ettei kello ole enää todisteita. Koska mä vihaan niitä. Okei, reppu. Mä tiedän laittaa. Oh no. Mä ryöstän oman kassakaappini kohta. Pommitetaan kassakaappi. Ja mä ryöstin oman kassakaappini just. Täysin normaalia, tiedät kai. Mistä löytyy vessa? Ja mulle. Ai. Mä oon saanut töitä tehtyä. Ja jotkut heitetään taas ulos. Sulla on joku kaikki. Ärsyttää varmaan aika paljon. Että sä bännät kaikki. Miksi kaikki? Eikö edes... Totta. Ja mä löysin sen. Yes! Kaikki on toivonut elämänsä koko ajan tätä. Minä en tiedä mitä teen elämälläni. Tää talo on melkein valmis. Sua ei pitänyt nähdä tuota. Okei, siis kerta kun mä oon todellakin aito creator, jolla on todellakin elämä. Mä menen viemään vessan mun kotiin. Tavallinen.
Mä en tykkää nimittäin tuosta huussista, niin mä hommasin paremman. Ja nyt Creator Cam pois, koska kukaan ei pyydä sitä ikinä. Ja sitten vähän niinku laserit. Ei, se oli paras versio siitä katista. Voi katin kontit. Ja sitten vielä kassakaappi. Mutta mitä tapahtuu, jos sä laittaa räjähteitä ATM? ATM:nkin voi räjäyttää, nice. Okei. Siis mä nyt räjäytän 2 asiaa yhtä aikaa. 2 kärpästä yhden liskulla, tiettäkai. Se on mahdollista. Mulla on ATM, sitten mulla on myöskin... Joo, mä oon yrittänyt saada sen bunkkerin. Niin tuunkin. Ei muutu. Mä painan! Et tule! Paina. Yritäpä. Paina. Kato sinne, teet tälle. Painaat spämmit oikein ja no tästä ylintä. Se oli eka. Nyt se toimi sitten. Oota, mä toi aikaa ja paina alinta. Se ei toimi. Labra toimii, mutta tuo toinen ei. Itse mainostaja. Onks tuo ainoa syy, miksi sä teit pahoja asioita ärsyttävälle pikkuveljelle? Joo, ei tuu tapahtuu. Luuleeko sä, että mä vähän... Miten sä menit mun laseroven läpi? Kulkuuset, avaa mun portti. Naha. Ja noin. Mähän on tää työmies, mikä mä oon. Ei sulla on niin isot. Ja nyt musta on... Mun talo hiukan muuttu. Voin. Mikä estää? Mä haluan... Minä päästä tän ekaan vaiheeseen, koska mä haluan tuhota asioita. Ei ollut. Mitä? Myikö sä sen jo? Joo, mä räjätän sut. Roolipelaajat tietää mitä tehdä. Kissa kuoli.
Ei kiinnosta. Mua ei kiinnosta. Munapää tulee takaisin. Jami. Se on kiva, kun tätä maata saa kaivettua helposti. Joku halusi nähdä kissan. Kuka muka haluaa? Se on väkivaltainen pikkulapsi. Kyllä, se on kissalapsi. Tämä video, hei. Ei ollut! Eikö se huomaa? Ei. Vaan haluan kaivaa tän. Sä et antanut mun tehdä sitä omalleni. Oh no. En mä oo bännännyt ketään. En mä tiedä. Olet voinut kaivaa lapiolla. Mä en tiedä, onko kauheasti enää taktiikoita. Koska mä oon kaivannut melkein kaiken. Hei, toi ei oo mun. Poista se. Tai mä annan sulle bännit. Laita ne talot pois! Mulla ei oo Lambo, en mä tarvi niin surkeita autoa. Mulla on McLaren. Joku randomava tuli kaivaa. Ja nyt ne talot pois täältä. Mä tuun ja vedän sinun kaulan poikki, tiet kai. Poista ne! Kissa, ihan oikeesti. Ei ole hauskaa. Mä bännään sut. Mitä? Mun kyydissä on ihminen. Kissa! Poista ne tai mä annan bännit. Mä tiedän missä oot. Nyt sä oot menossa autoon. Mun auton sisässä. Niin. Tässä. Nyt sä oot pakenemassa. Hei, tuu tänne. Tuu tänne, lapsi. Poista ne sitten. Poista ne! Se on ainoa asia, mitä mä haluan. Jos sä et poista niitä, mä poistan sut. Mä näen sut. Minne sä menit? Sä häivyit just. Et ole tosissaan. Sä et oo koskaan jahannut mua. Mä oon nähnyt sut aika monta kertaa täällä.
En mä tee mitään, ei mulla oo kaivinkonetta ideoita. Poista ne talot! Mä oon koko ajan yhdessä kohteessa, sä oot vaan jahannut jotain. Joka näyttää identtisesti sulta. Missä sä Mun talolla. Mä en ollut sun talolla. Mä en usko sua. Poista ne! Mä olin tuolla. Tule tänne ja poista ne playhouset täältä. Tule tänne, poista ne playhouset. Tulet. Minä haluan nuo leikkimökit pois täältä. Ei ole hauskaa. Kopioin musiikit päälle Tulet! Tule! Mä en halua näitä pikku leikkimökkejä mun alueelle ikuisesti. On. On ollut koko tää ajan, kissa. Senkin kidiootti. Nyt mä toivon tosiaan, ettei kukaan tilaa sitä, koska sä et poista edes. Poista ne. Heti. Jaa. Hyppää, hyppää. Minne mennään? Otetaan vastaus. Miten sä voit tulla tänne? Mä just äsken bännäsin sut. Joo. Milloin? Just äsken. Mä poistin ne, nyt mä pääsin. Mä poistin ne, nyt mä pääsin. Nyt tää video on pilalla. Miten niin? Ja mä voin editoida kerran. Ken tietää, Barbie ei. Ken tietää, Barbie ei. Niin onkin, koska siinä on vesileima. Mitä? Sinne meni. Nykyään ei näkään voi laittaa edes kas. Eikö? Mulla on lapsia, hei. Mitä? Kissa rauhoitu. Tai se on jonkuntakin ihminen, mutta... Noin, mun talo on täydellinen. Kissa, haluatko tulla käymään? Ai moi kissa. Mitä teet? Kuule kissa. Ei, let's keep it family friendly. This is like Fortnite, you see. Vähän pakkoon. Ei, pois. Mä osaan bännää. Ja mä osaan bännää. No, hyvää päivän jatkoa.